niin kuin juoksijoja. Sitten yksi niin. Vaan. Ihan mikä vaan. No Tsunami Ryan, ihan se siellä on. Eli Tsunami anime jäpi mm. eloon. Pussi Bad Jason, hehehehe. Tollo onneksi vaan se kartta, teleportti ja trappe ja sit kolmatta vitun strenkkiä. Mä en muista, ei sillä ole hirveen hyviä strenkkejä mun mielestä. Niin. Ja mä heräsin heti tätä vitun isolta talolta, mutta mä en sinne mene. Joo, mä oon täydessä aika pikkutaloilla, ihan alhaalla mappi. Okei. Okay. Joo, mulla on autoavaimet jo. Hyvä. Spray. Sitten toi karhurautalaitta tohon oveen eteen. No, firecrackerit taas. 3 kertaa löytänyt ekasta talosta firecrackerit. Nonni. Sitä vessas mitään. Ei. Aseita täällä on kyllä vaikka kui. Ei siinä. Tarvitaan enää bensa ja autoakku. Joo. Ei kun mä oon tässä ison talon vieressä tässä keskelläkään. Mä luulen, että mä oon ihan tuo reunassa. Aa, sä oot mua vastapäisessä talossa. Jep. Mä katon nää puolet, katon sä yhdessä sen puolet. Joo. Kartta, sillä mä en tee mitään. Niin onks sulla se, että sä aloitat kartalla? Joo, kyllä. Mä löysin batteri. Mä löysin no. Toisetkin autoavaimet. Joo, pidän ne molemmat. Ellet löydä parempaa kamaa. Niin löysitkö sä patteria? No sinne jäi sulaa. Täältä just paskottiin sähköt. Ja niin Jasoni on sun perässä. Minkä helvetin takia se on mun perässä taas? Mä stunnasin se. Jumalauta juoksi. Mä menen tonne taloon, missä on noin 2 muuta. Koska tuolla ei oo vielä shifti. Toi ei oo. Tästä. Täällä on tää se kaveri. Niin. Haluatko sanoa toiset autoavaimet? Älä vielä on. Siinähän se menee tsunami. Onks ku... Joo, mitään ei oo tehty autoi. Tää vittu se tuli jo ovesta läpi. Niin tuli. Tässä on sulaketalo. Niin, ois. Hetkinen. Ai sulaketalo voi olla pienissä taloissa. Mä luulin, että ne on aina isoissa taloissa. Mä yritän käydä kräppää sen sulakkeen. Kuka kuoli? Vittu menee. Aa, siltä lähti maski. Nyt villapaita ja Tomi Arvis. Tässä on Tomi Arviksen talo. Kuka ei soittanut sitä vielä? Soittakaa nyt helveti ihmeessä se. Sen pystyis nyt tappaa nimittäin. Is anyone there? This is not a prank. We need your help. Jason is killing us. Hei hei Jasoni. Tomi Arvis soitettu. Täällä on toinen akku. Jasoni on mun perässä. Mitä vittua? Miks se mua vaijahtaa taas? Mä en tiiä. Mä yritän tuolla kräppää sen sulakkeen sieltä. Onks se siellä talossa? Sulake? Oh. Se on mulla tällä hetkellä.
Okei, no mä lähden vittuun tät. Aa, vittu sotkani, jes. Missä vitussa se nyt oli se sulaketalo? Se on tässä aika lähellä tätä autoa. Ai, se on tää. Se on tää talo. Haluatko joku sitten suojata, että mä voisin korjata tätä? Mä tuun. Joku hetkone. Se on tässä mun vieressä, mä katon sitä päin just. Missä sä oot? Mä en näe mun minimappiaa. En näe minäkään. Mä en kuule mitään ääniä. No siinähän se minun perässä tietysti juoksee. Voi vittu. Aha. Fuck you. Juokse! Missä meikä se on se saatanan sulake? Meikä rampautuu muuten seuraavasti. Se on tässä toisessa talossa. Tää seuraava talo. Se tulee nyt muuten tänne. Meikä rampautuu seuraavasta iskusta. Niin minäkin. Ei, se on siis sun vieressä. Kerkinkö korjata? Mulla ei vittu aseta eikä mitään. No, mä kerisin korjata sen sulaa. Se sale hakkaa sen paskaksi. Mä tarvisin hiilin. Ei vittu, Vanessakin tarvii hiili. No niin, ja tuosta toisesta tuli Jarvis. Ei se paskunut sitä. Ei se paskunut sitä satan sulakin juttua. Vittu, se on tyhmä. Mä menen soittaa poliisi. Siellä se hakkaa ikkunaa. Ai sillä on rage nytte. Ai on vai? Oh. Missä vitussa on villapai? Ei oo villapai takelle ja Jarvis juoksee täällä ja... Joo, nyt se mua burstas tosta vitun talosta ulos. Ei tässä kerkee vittu edes soittaa niitä poliiseja. Tossa onkin tuo karhurauta, mut silti. Se vitu puhelin tässä on? Mä katon, ettei Jasoni tuu ovesta. No se tappaa tota yhtä just tossa ulkona. Mä teen vaan palveluksen noille muille, en mä tästä vittu pääse karkuun, kun yksi vittu isku muhu ja mä kuolen. Tuli ovesta läpi. Se on siinä ihan ulkona. Meni ansa. This is my window. Mä... Vittu yksi isku muhu ja mä kuolen. Tai siis mä rampaudun, niin se on sit siinä. Niin. Ei näy tällä hetkellä ainakaan sun persis missään juoksentamassa. Ainakaan vielä, mun täytyy ihan just ottaa staminaa. Mä katon siis nää on tällä isolla talolla vaan ihan chillisti luuttimassa. Tuo mä juoksen sinne. Siis... Ai Jasoni jahtaa Jarvista tällä hetkellä. Ja se on ilmeisesti ampunut haulikolla vittu ohi. Mäkin ammuin vittu ohi näköjään jostain syystä. Siellä ne vaan isolla talolla availee ikkunoita ja Kenny vaan ikkunansa kattoo silleen, mitä sinne? Otitko muuten ne mun autoavaimet? Mulla oliko tonne molemmat? En ottanut, mutta tää tulee nää poliisit nyt. Niin. Come on, olisiko tässä hiili tässä vitun boksissa? No ei oo. Täällä on yksi paikka, mistä saattaisi olla hiili, mutta sitä enemmän käyn kattoo, ellei joku pöllinyt sotkani täältä. No, täällä ei ole sotkani. Tuo parvekkeella saattaa olla yksi hiili, siellä on yleensä. Niinkö me ennät? Joo, mutta tääkin on käyty. No kun se Kenny kävi siellä vähän juoksentelemassa. Ah, Jarvis vetää tuo ihan rannassa. Mä katoin mappia, siellä, missä yleensä on vene, se venesatama. Niin Jarvis on siellä. Niin. Täällähän tää juoksee. Mulla on nyt sillain suhteellisen pieni chanssi selvitä, koska se on vain yksi isku ja mä en selvi.
ellei joku mitenkäs auto. Mitenkäs se muuten jahtaa tätä omaa kaveriansa täällä? Mitä helvettiä? Mä en. Niin se jahtaa. Ei kun onks Jarvis... Ei Jarvis ei oo sen kaveri. Ei kun tää... Nyt se tappoi sen oman kaverinsa tuot Jasonin. Aha. Niin varmaan, että sen kaveri voi spektaa muita ja kertoa, mitä ne tekee. Niin. Tai että missä ne on. Firecrackerit, no ei nekään auta enää. Se vaan jahtaa tätä Jarvista tällä koko ajan. No tässä on vielä 2 minuuttia 5 sekuntia. Mulla on 2 firecrackerit. Mm-hmm. No siellä olisi just se ranta, missä olisi nyt hyvää kamaa, mut mä antaisin lähteä ihan mapin toisen päähän. Oot se Jarvis vittu hölmö vai hölmö, kun sä yrität saatana hakata Jasonia? Ja sinne meni Jarvis. Ootappa, kun se Jason tulee kohta tänne, niin... Jarviksella olisi hiili siellä se ruumiin luona. Niin se jossain siellä rannas vai se Jarvis? Niin kai se olla. Täällä olisi karhun rauta. No se auttaa enemmän kuin nämä firecrackerit, joten... Kennihän se siinä. Minuutti 18 vielä. Ja me ollaan ainoa niin ja... elossa. Niin, ja tota... Matsi loppuu 9 minuutin piästä. Oi vittu. Come on, hiilia, olisiko täällä? No ei oo. Täällä on kuollut joku. Hei, Leerkän. Siinä on Kenny. Hei, Kenny puutti hiilin sulle. Siinä sohva eessä. No niin, se tajuu sen tää pelata. Mm-hmm. Aa, viimeinen kasetti. Nyt mulla on kaikki pelin kasetit. Ai on. Oh. No niin. Mä en kyllä tiedä, tekeekö tää Flare Gunit seissä niin mitään, kun se on stunnattu, mutta se on parempi kuin kirves, veikkaisi. Niin. Mä näen muuten hiilin tosta ikkunasta, se on tuon ladon luona. Niinpä tietenkin. Vittu mä nauran, jos ne poliisit tulee nyt tähän, kun mä oon tässä vieressä. Koska tää on ihan vitu helppo voitto sitten. Joo, kato se kaveri. Ihan salee vittu kerto, missä me ollaan. Etkö osu? Niin. Ei oo tässä, ne on siellä toisella... Siellä... Toisessa mestassa. Ei ne ole siellä. No ihan toisessa suunnassa. No voihan hemmetti. Nyt teillä on vasta maattakaa. No eihän toi vittu osu. Se jahtaa sua. Teleporttaa, teleporttaa, varo. Jahtaa Kenniä. Siis mulla on puoli staminaa. No, mä en voi tehdä mitään. Aha. Kennillä oli puukko. Mä en voi vittu tehdä mitään. Mulla loppui stamina ihan vittu just. Mulla on vaan yksi hiili. Se teleporttas. Silloin stalkki päällä, koska ei kuulu ääni. No nyt kuuluu. Tuo no se siellähän on. Se on varo. Teleporttaa, teleporttaa. Mulla ei oo staminaa. Mulla ei oo vittu staminaa. Juokse. Mä kuulen ne poliisit. Mä tiiän, mä katon koko ajan taakkepäin. Se teleportas. Mä tiiän. Siin se on. Siinähän se on. Noni. Mites nyt? Vitti jos sä saisit harhautettua sen jotenkin. Olitko sä vittu tyhmä? Oletko sä vittu CP-vammanen? Nyt se huutaa siellä.
Kun tossa meni joku 3 sekuntia laittaa toi trappi. Tos on niin. Idiootti. Varmaan pääsin tuon vielä karkuun. Vai että semmosia pelaajia tänne? Semmosiahan ne. Mä oisin voinut hiilaa sen Kennin, mut... Mä en tiedä, olisiko se edes päässyt karkuun, kun se oli koko ajan siinä sen rangella. Se olisi pystynyt vaan hakkaamaan sitä koko ajan. Niin. Ai että se siellä huuttaa niin innokkaan.